Welcome back to the Sipa Spimmer Garage. This time we will continue on this Eatwell project and we will finally get it up on the rotisserie. We have used this rotisserie earlier to restore my E30 and Petri's E30, but because of that the mounts are for E30 and not for E12, so I need to modify the front and back mounts for the rotisserie to get it up. I did already modify the rear mount in the previous episode, but now I need to modify the front one. Sehän on kappaleessa Tuomoselta. On tarina oli. Oletko Teemu? Kato paperin sivulta, että milloin se tasaa. No otan ne renkaat eka pois. Otapa nämä. Ei täällä onkin kaikkia vitun paskaa. Jos tähän vähän ilmaa. Joo. Siellä on se pultti. On. Vittu hiekka puhalta. Kai me nyt yleinen kallistellaan tämä heti sitten. No joo. Mä vähän rojoa. Nyt olisi hirviä intoneita purkaa tätä alusta. Että saisi näkellä roskiin siihen kaatopaikkakuormiin. Hyvä. Vittu tämä Tää on kyllä koomisen. Tää on kyllä koomisen näköistä hommaa kattua tästä. Vittu tämä räsähtää kun Ankan paskalla. Oho. Mikä se oli? Onko pakko nostaa Teemu? On. Teemu hiastapa Petri nostaa. Vittu tämä antaa ihan justiin joku. Joo. Siinä pitäisi jossain, kun se menee ylös asti, pitäisi tulla se, että noin top. Toinen oli ihan ori. Onko Onesta mitään kuvaa tuota, kun se on? Grillissä. Niin. On siitä. Hän on kyllä tämä. No ei tämä niinku loppujen lopuksi hirviän paha ehkä oo. Siis on tästä nämä kulkukuori kavannut kokonaan, mutta Siitä niin paha. se mikä rakenne tuosta jäljellä on kyllä ihan ok. Tai niin ok, kun se nyt voi olla. Nämä myytte jollekin Jonnelle. Mitä se näyttää se sideloaderissa? Näyttää myhyiseltä. No mut se ei siinä edes pahasti. Hei, tässä on kato tämmönen tämä rakenne. Me ei varmaan tarvi niin. Tietenkin. Näin. Niin, mutta siis kumminkin, että tuossa on sentään runkopalakkia tuossa kohdassa. Mut siis tää on yllättävän hyvä. Toki tää on niin tasainen, täällä ei oo semmoista mitään muotoa. Elää Teemu. Oho. Klassikko peli. Tää on vähän arvostaa. Ei tällä niinkö semmoista mitään jäykkää rakennetta oo. Nämä otat pois niitä vähän. Niin, että renkaat paikallaan, kun on ottanut pois, niin se on autolle nötkähtänyt sillä niin kuin se laikka avolle käy. Aavistuksen tämä helpotti tämä hitsaaminen nyt, kun taas käänti tällainen näin. No täällä ei, tässä on tätä vitun jälki. Niin on nyt ihan vitun persestä. Niin ja se musta on varmaan sitä M21 öljyä siellä. Mutta tämä tunneli näyttää jopa hyvältä. Niin näyttää. Yllättävänkin. No ei tässä tarkoittaa helmat ja takaperä kotelut tehdä. No niinhän mä sanoin sulle. Tuu. Niin. No toki kaari. Tätäkin mä mietin, että kun tämä näyttää vammaiselta, jos tätä ei oo ja bensatankki on tuossa. Että saisiko tähän jonkun
muu auton tämmösen kun tuo valmiina, niin vai korjaako, laittaako sen pois? Niin, en tiedä. Siinä on vähän sen röstiä. Täällä on kyllä... Se on varmaan käytetty se tankki pois, niin joku on korjannut siellä vähän. Siinä on se. Sen verran on tuo edellinen moottori vuotanut öljyä, että tämä on Siinä on muuten se putkepätkä, mistä sanotaan, että tipahti niitä palasia. Joo, joku huoli. Se oli tiukasti kiinni. Koko auto kaatuu niskaan, kun siitä tekis. Vittu joku mönkii sen niskasta. Ei tää kovin paha. Nää näitä roppuja. Joo, niin. Nää on kyllä komia ollut nämä putkenvejat jollakin tässä. Ne on näyttä niinku... Kai no jossain ollut joskus kiinni. Ne on takertunut vähän kiinni. Tää muistaa laittaa sitten noita putkien kiinnikkeet sitten ennen kuin sitä maalataan jonkunnäköiset sen pohjaan. Missä kohdassa tämä vaijeri alkaa ja missä? Tuolla. Siis tästä tämä oikeastaan tämä väli. Eihän tässä ole mitään. Oikein hyvä. Tämä on ihan lujan näköinen tämä. Tämäkin mä ootin, että tämä voisi olla pahempikin tästä näin. Tämä on kyllä vissiin sillä, että kaikesta päätellen uutta puslan paikkaa ei ole saanut kaapasta ennen. Vai mitä sanoo Petri? Eikö kyllä sen näköinen, että tuota puslaa vissiin ollut kaapasta ennään uutta? Niin. Enäähän se. Se on lästi. No ihan joku ite vitu hitsannut tuon telileen tuohon. No niin on, joo. Se on vielä sitä viemäriputkia tehty. Onko peräti jääkiekko? Ison näköiset nämä vetaarit kyllä. Tai siis nämä nivelet. Hämmääkö se vaan sitten? Ja rumpujarrut. Tämä on varmaan niinku... Nämä kulmat on tympeivät varmaan tehdä sillä lailla, että ne näyttää järkevältä. Se tippui sieltä auton sisästä just. Niin, mä menen mukaan. Niin. Tätä ei saa uutta eikä tätä saa uutta ja tämä pitäisi jo muotoilla sillä se näyttää järkevältä. Nythän toi jotakin lasikutukittia ruosteen päälle. Niin, kun ei edes tiedä miltä se pitäisi näyttää. Eikä tässä ihan pikkukerros olekaan, että näkyy tuossa. Niin ja sitten kun nämäkin tuntuu, että kaikki nyt irvottaa joka suuntaan, että minkään näköinen se pitäisi olla siitä. Tehän katsoa ne drifteri, että tästä vaan kaikki nämä pois. Niin, tämä osaa tästä. Niin. On jo saatu korjata, niin se on reissi. No sehän pyörii. Sillä on niin hyvät öljyt siellä. Missä ne on vielä kiinni? Onko ne missään kiinni? Kato, nyt alkaa tulla jo neste. Voi vittu. Vai onko tuo diisseliä vai? Se on varmaan dieseliä haisee niinku 2 vuotta siinä nyt tämän jälkeen. No ihme. Pistetään sulle tankkiin. Hoi, kato. Ihan tuore. Täällä on ne hyvät kiinnitykset tuohon katsomaan. Niin. Niin on tommonen, mikä puuilo tommonen saatana. Onko sinne? Sinne Oli siinä sen reikälevyä. reikälevyä, niin. Patenttirauta. Se on muuten justiinsa sitä. Mikähän virka noilla nippusit? Se on varmaan pakoputkiroikkunut joskus. Pakoputki on nippu. Sitä minä en tiedä, millä se nippusee siinä. Joo, no varmaan samaa tuosta jostakin pätkästä ja ottaa. Mikäs täällä?
Enää hämmittä. Täältä on vaan vähän tämä... Mitä kiinni kaikka on. Onko nämä tuolla hytissä? Onhan ne on käsijarvovaireja, nehän toimii vielä. No vielä tähän aikaan osannut tehdä käsijarrut, mikä pelaa. No joo, siinä on rumpujarrut. Pitäisikö tuokin tuosta poikki? Oho, silmää. Teko jarrupuski vielä johonkin luikertelleen. Paaripukki. Haluatko? Saat jos haluat. Pitää se on romukupaaripukki. Okay, so last night we finally got this on the rotisserie or chassis grill, how do you want to call these things. There was some things that I did do off camera. For example, I did notice that or realize that there's no actually any proper frame rails on the back. This is the only one this car has, and even that isn't attached to anything anymore. That needs to be fixed, but it's not attached now. And there's no frame rails going to the bumper mounts like you usually have in the cars. So these bumper mounts, these were really flimsy. Even with some reinforcements I did do there. So off camera I did make these things. So there's a flat bar there and some tubing. And it's welded on there, so it will now triangulate here, so that these mounts, they don't move up and down like they used to do. This is actually a very flimsy chassis, so I would like to do some reinforcements actually in the car, like make some frame rails here and that kind of things, but that will come later. But yeah, that's something that I did do off camera. But yeah, it's now up there and it rotates on this rotisserie. So I think next we will take off these front and rear axles or subframes, or how do you again want to call these things. The front has been off multiple times, so everything is quite loose, so I need to just drop this down and that's fine. Rear, we haven't taken that off, but it seems to be quite okay. There's not any major rust holding this in. There's some fancy coilovers. Fancy, I mean scrappy coilovers here. I don't know. This might be from E39. I'm not sure, but those will go straight to the trash bin. Here you can see the side loader diff. You don't see this for sale that much, so I think I will try to sell this rear subframe and diff and everything, because we won't be using this one, because again these are so rare, you cannot really get parts or anything, and I don't know how much this will hold. And of course we have drum brakes that are no go and so on, so this will be replaced with the E34 rear axle, same one that we have in the Petri's E30. That one there. It's a little bit too wide for the E12 chassis, but if this fits E30, it will fit this one too, and we will get much more newer stuff, and you can actually still get parts and everything for the E34 parts, so that's much better. And here's the E28 front subframe, everything. So I will drop this E12 front part here and then try to fit the E28 one. I won't be scrapping this immediately, because I'm still not sure if that E28 front end it will work, but if I can fit it, then I'll sell or scrap this one. But so yeah, I don't know, let's see how this works out. Then about the rust, there's nothing really that we didn't know already. The side sills are totally gone. Well, there's one thing that I didn't know, because it looks like this rocker panel. This has been replaced earlier, and you can see the fine welds here, and I don't know, it looks like the previous guy who did this, he didn't even paint this. The welding is like horrible here, and it looks like that they left this gaping hole here, so they didn't even fully weld this new rocker panel here. I don't know how this could have been ever passed the MOT check with these kind of holes and nothing really attached anymore. This is also like pretty bad, but you can see that the structure
is actually just fine. It's just missing all the stuff around here, especially the mounts for the rear axle. These are fine. There's nothing structural rust here. So this will be fairly easy to fix, even though it might look pretty bad. And yeah, there's nothing on the middle of the car. There's some signs of previous stance life from this car, but that's fine. And yeah, there's this spare wheel well, this is gone. I don't know if we will delete this or get this fixed or maybe replace this with the new one. So we haven't decided yet. Easiest would be to just cut this off and replace with the flat floor on the trunk. But the thing is that the gas tank is here and it is as low as the rear wheel well. So the thing is that if you delete this whole spare wheel well, then you will be still left with the gas tank and it will show up from the back of the car, same way as that does that. So it will look funny if there's no this kind of thing on both sides of the car. So I think for now we will try to fix or replace this with the different one, but let's see. But yeah, I think I will start dropping the front and rear subframes from this car, and then we can easily continue with the welding and fitting the new suspension parts here. Ja kun mä pistin ne tumpit myyntiin, ensimmäisellä tuli, että otatko mitään vaihdossa. Vittu! Pieppä se. Mitä mä pidän? Kyllä sitten otettiin me kaikki irti. Kovin monella kiertillä on. Both front and rear axles are now off from the car. I did already take the front one away from here. The rear one is still here. It seems that they have bolted down this diff quite steadily here because it uses like whole 8 bolts here and everything, but yeah, this is all going to trash, or I will try to sell if someone wants this, but if no one wants this, I will sell this. We did some checking and it looks like that, for example, E30 bushes can fit here, but the thread was too short here, so I did just hammer that away, and I will try to put, for example, E30 bolts here that maybe are longer, and we can use E30 bushes here with the E34 rear axle. So that's something I need to buy next one. But yeah, no really surprises. Seems rather solid in this section. So next up we will start welding these
rocker panels here, the floor, both sides. This is pretty horrible. And I just noticed that earlier when I said that this rocker panel is not even welded here, it looks that it's not welded even here because there's only few spots that it's only here. So I have no idea how this have passed the MOT check at some point. But yeah, we will fix all that. But yeah, I'm running out of time, so I think I will stop this video here. And next time we will continue welding these ones here. I think Petri will do also some welding, so let's see what he can do also with his time. So yeah, that's everything from this time. Let's see what we get done on the next video.